Jossain kyllä puhelin soi. Mikäs? Hotline security log. Transit bill event. Car please hop. Okei. Butle supplement. Eikö putte? According to their testimony, oldest house to disappear. Awesome. Ei mitään hajua, mitä tuossa puhuttiin. I'll be back. Oliko sinä lisää kahden? Lähdenkö mä jo juhliin? Ajattelin, jos puolen tunnin päästä laittaa ruoan lämpimään. Jeez, Ocean View Motel. Casino entry point. Whoa, have we been here before? No. I've stayed at a lot of roadside motels across the country, on the road, on the run, under the radar. This feels like all of them, like something recognized from a dream. Täs mä tuota kiskasen uudestaan. Okei. Okay. Eli kolme kiskasua, niin alkaa tapahtua. Hotline chamber. Ilmeisesti pitää kikkailla tuon valon kanssa nyt sitten. Sinne ei päästy. Unmapped area! Mm-hmm.
kiva tunne. Tää on vähän semmonen, nyt ei tiedä yhtään, että mikä aiheuttaa semmosen niinkö etenemisen, että missä kohtaa niinkö tutkiminen päättyy näissä huoneissa. Pimpautetaanpa. Hello? Anyone here? Aha. Joku ovi aukesi. Avaimet. Motellihuone. Taulu. Maisemia. Otetaan avaimet käyttöön. Oma kahvin keitin löytyy. Onkohan nyt niin, että se kävisi tuonne toisen puolen? Onkisko tuossa ovi? Katso! Tää on ilmeisesti tämmönen kytki, mikä aukaisee noita ovia. Ei kato sieltä aukaisee. Ei mitään. Taas aukes viimeinen ovi. Voi että kun pääsis aurinkorannoille. Nyt tulee jotain spooki. Elikkä nyt me päästäis tavallaan nyt siltaa pitkin vissiin sinne huoneeseen. Excellent. Huomattava. Answer already. Yes, yes. Taas tämmöisessä erilaisessa maailmassa. Tässä on joku challenge nyt. Tää nyt se meni kertaa. Mikähän tuo nyt on? The hotline will allow you to contact extra-dimensional entities. Okei. Okay. Onks tää myrkkyä? Hui samperi. Ilmeisesti tää ei voi tuhota. Piti vaan väistää. Älä tuu tänne päin! No niin, nyt jyppöi kohti puhelinta. No niin, juokse. It is a phone. It's an object of power. It doesn't connect to any typical network. A direct line to the astral plane and the board. And my hypothesis is, under the right conditions, to other planes of existence as well. Mm-hmm.
A director needs a team. My management team. These people know the secrets of the Bureau as well as I do. Some even better. Darling, Tomasi, Salvador, Marshall. Marshall especially, my head of operations. She sees right through me. She knows I don't like relying on people. The only person you should fail is yourself. But things change when you become director. I have it. The hotline. I can reach Trench. Well, listen to him. He feels more like an echo. An echo with important info. I need to get back to Emily. People react strongly when I tell them about you. Is it too soon to tell Emily? She might be able to help. Sillä tuli verta nenästään. Käykö sen omat sisäiset voimat sitä itseään vastaan? Kuka tietää? Ei, pitäisikö mun kiskosta jotain narua? Ei. Nyt se lanka on kadonnut, tai se... interaktiivinen juttu. Lankuli. Where I came from? I think I came from here. So we move there. Okei. Okay. Vähän engelskaa väliin. Mä kyllä tykkään tässä näistä pinnoista täällä. Nyt ollaan taas direktöörin huoneessa. Tsekataan! Bro Wanding. Exceeding annual budget. Allows the director to communicate with the... Ai niin joo. Nyt mä muistan siinä ekassa, ekoissa papereissa. Siinä sanottiin, että on kiellettyjä sanoja, mitä ei saa käyttää. Niin tuota, ne on varmaan nuo, mitkä on plänkätty justiin tuosta yli. Kaikki hetket, niinkö... It took us a long time to learn how to stabilize. Kaikki nämä niinkö tapahtumat niinkö kerrättynä. Kerrättynä. Ui, kukat liikkuu. Unknown color. Color. Ai se on nelosluokan turvaluokituksella. Tänne päästiin. Täällä me ollaan vähän tuollakin jo. Onkohan se tää? Jesse! Did you get the hotline? I mean, how is it out there? The comms? The hiss? Sorry. You made it. Emily? Let's talk. Of course. Puhuta. I got the hotline. I can make out what Trench is saying now. Incredible. What did he say? He talked about his management team. People who knew the Bureau's secrets. Your boss, Darling,
Tomasi, but he's gone. The hiss gone. Salvador? He's the head of security. And Marshall? Helen Marshall is head of operations. She's tough, ex-CIA. She took her Rangers and went to the research sector to secure the HRA production. She hasn't come back. Someone who could help us. The other sectors. How do I get there? It's impossible because of the internal lockdown. You can perform a directorial override to lift it, but that can only be done in the maintenance sector. Normally, you take the sector elevator down there. It connects all the sectors, but it won't work while the lockdown is in effect. We already got past one lockdown. Maybe I can find a way. Jesse, look, with no prep, no training, in this extreme situation, you are doing phenomenally well. And all that and the hiss can't seem to affect you. I mean, I would love to run some tests on you. If you agree, that is. We could find out something that would help us. Tests? I don't know. She might find out about you. But I wouldn't mind understanding more myself. Okay. If you think it will help. Great. I'll check the internal documentation for any lockdown bypasses. We need to get these sectors open to locate Darling and Marshall. And I'll look for a way inside the maintenance sector. The sooner we find one, the sooner I reach this override. Wow, olet antanut trofin unknown color, mitä se sanotaan? Puhutaanpa vielä Emilin kanssa. Hi Jesse. Ei sen kanssa olekaan mitään puhuttavaa. Thanks Emily. I'm sure I'll have more questions soon. Just let me know. Siinä on mitään papereita tai muuta. Tää on ihan normaalia hyppiä vaan pöydille näin. No niin. Energy boost. Tännehän meidän pitikin mennä. Ei tuonne. Tän. Initial impression. Dr. Darling is tested his oxygen. And what unfortunately process. Oh. I must have. Ei niin saa tehdä. Mikä tää on? Hmm.
Ok. Do you hear that? Someone's singing. Where is it coming from? Oho, melkoinen määrä taulu. Vielä täyttämättömiäkin taulu. Onko tässä nyt niinku kaikki direktöörit tää? Ai se on Ahti! Singing. Sounds like it's coming from the elevator. Mä en kestä tätä suomen kielisyyttä tässä pelissä. Varmaan hyvin vaikea ulkomaalaisillekin ymmärtää. Oi, tuo nyt pääsis. Ei täällä ei olekaan käyty aiemmin. And they can't use the elevator to reach us. We're on our own. Push it that time.